Intelligent Power Management mahdollistaa voimanottokäytön ja kuljetustyön lisäksi nyt valinnaisesti lisähevosvoimia hydrauliikan toiminteisiin. Intelligent Power Management pitää traktorin pyörien nopeuden tasaisena, kun käytetään paljon tehoa vaativia hydraulikäyttöisiä työkoneita, esimerkiksi lietevaunuja, ruiskutuslaitteita tai lannanlevittimiä. Hevosvoimia lisätään vähitellen, kun traktori toteaa, että hydraulista tehoa tarvitaan lisää. Hydraulitehon tarpeen mukaan voidaan vapauttaa jopa 40 lisähevosvoimaa.